Pitäisi olla. 2 liputtajaa. Mutta siellä ei ollut liputtaja oikeassa kohtaa. Se seisoi täällä 4 kulmalla. Se on tosi tyhjä. Niin. 2 liputtajaa just jotakin aina voi tapahtua jotain. Rauhallinen rata. Ei mennä sinne. Eikö se on tuohon? Joo, ei, se on tuohon punainen. Ei, se on uusinta. Joo. Eli minkä jälkeen lähtee uudestaan? Tuolla kun se on nyt tulee tää 8 on sarja. Punainen on 9. Sitten kun se on hypännyt sen, niin sitten kun se menee tuon 1 viivan tuolta ohi, Joo, no niin nyt lähti uusinta. Nyt lähtee 9. Nyt on uusinta. Nyt siellä on liputtaja oikeassa paikassa. Tessakin vetää kyllä Joo. Toisaalta se on vähän pakko vetää. Niinhän se on pakko vetää, jos sä haluat. Se on vedettävä ihan törkeitä. Mutta tuossa on pakko ottaa kuitenkin, se on niin korkea toi viva. Niin. Sarja. No niin, nyt on liputtaja. Tiedämme, kysy tuomarilta. Teki. Se katsoo sitä silmää istumaan. Eli se tarkoittaa, jos on sellainen koira, joka... Ei, kun mä tarkoitin hevosta. Leo istumaan tänne. Leo nyt saman tien. Ihan just nyt saman tien. Ihan just nyt. Ihan just nyt. Ei, mutta se on hyvä. Sä et pääse sitten. Korva. Sulta lähtee käsi poikki. Sä oot nätisti siinä. Hyppää se konja. Mä en kuitenkaan saa